Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuo rajalakia yritetään nyt saada kovalla vauhdilla hallituksen toimesta läpi. Ja sieltä on lausuntojakin otettu, mutta lyhyesti sanottuna, jos ei Suomi pystynyt edes rajansa sulkemaan, niin tällaisessakään tilanteessa, niin kyllä meillä on aika heikot lähtökohdat. Siis tässä ei ilmeisesti ymmärretä tämän tilanteen tai haluta ymmärtää vakavuutta. Nämä lausunnot ovat jo olleet sellaisia, että niissä selvästi pyritään tekemään se lähes mahdottomaksi kunnollinen pysäyttäminen.